juoksi toisen hypyn, mutta nyt vielä tuo sisäänpäin. Ja kyllä, tasaista enemmän kuin näillä kolmella, jotka seiskapuolikasta saa. Katsotaanpa nyt uudestaan. Enpä tiedä. Ihan. Nyt on vaikeaa on tuomarin tehtävä tässä. Kyllä tämä on hyvä hyppy myös. Ja siinä on neljäs samainen 54. Tulee kakkossijalle tasan samalla pistemäärällä päärällä kuin Daniela Nero. Ja Pamela Ware hyppää tässä vaiheessa. Taas sitten tuon eteenpäin 2,5 volttia taittaen 2,6 kerrointa. Kyllä, se repeävä ääni veden pinnan rikkoutuessa. Oikein hyvä. Tämä on ehkä paras tältä kierrokselta. Niukasti pieniä erojahan siinä on, mutta katsotaan mitä mieltä ovat tuomarit. Samaa mieltä, 61,1 ja ykköseksi. Riittäisi seiskat kärkipaikkaan. Hänhän on kolmantena komeasti tuon kahden kierroksen jälkeen. Pamela Ware oli vasta kuudesta, onko se vasta, mutta alkukilpa. Hyvä ojennus. Pikkuisen hajoaa jalkojen ojennus siinä avaamisen jälkeen tässä, mutta ei paljon. Kasit voimaa ja 10 pisteen. Pamela Ware. Neljäntenä ennen tätä hyppyä. 2,5 volttia kerien. Iso hyppy. Vaikein mitä tässä kilpailussa mieltä palkintokorokkeelta kyllä tämän myötä. En tai entistä kauemmaksi siitä palkintokorokkeesta. Tuosta ei se veteen tulo tuosta kulmasta näkyy. Nyt tästä se näkyy kuinka roiskeinen se on. Alle 50 pistettä jää jäljellä. Pamela Ware aloittaa heidän hyppynsä samalla kierrehypyllä. Vähän yli menee, harmin paikka. Seiskoja pitäisi tulla, jotta hän menisi Dolores Hernandezin ohi. Ja nyt voi olla tiukassa kyllä seiskat. Sen verran tuo on se niin yli, että ei tuosta seiskaa voi antaa. Se on vaan ikävä totuus. Kyllä kuutoset siitä jää voimaa. Ja